Tervetuloa taas tähän TE-toimiston verkkovalmennukseen, työhakuvalmennukseen. Tämän viikon videossa meillä on aiheena motivaatio. Eli mistä löytää se motivaatio, jos koko ajan vaan joutuu hakemaan ja hakemaan ja hakemaan ja hakemaan. Ja silti ei kukaan huoli. Siinä helposti tulee sellainen olo, että mähän en riitä mihinkään. Että mullahan on hyvin usein sellainen olo, että mä en riitä mihinkään, että mies lähti ja tää työkin, niin mä oon ihan työkokeilussa vaan tässä. Että tästäkin mulle maksetaan vaan just työttömyyskorvaus, mutta tätäkin on pikkusen liikaa tehnyt, niin leikattiin niistäkin puolet pois. Tuntuu siltä, että mikään ei riitä, vaikka kuinka yrittäisi vaikka mitään. Niin kuinka sitten löytää se motivaatio tämän kaiken paskan keskelle? Niin se onkin se kysymys. Tämä yksi hyvä on esimerkiksi, voisi osallistua vaikkapa naurujookaan. Kokeilet, että kohoisiko se mieliala sillä, jos virittää sen semmoiseen niin kuin jatkuvaan positiiviseen vireeseen. Onnistumiset, ihan pienetkin onnistumiset luo motivaatiota ja semmoista hyvää mieltä ja niin kuin uskoa siihen, että kyllä mä pärjään näillä työmarkkinoilla. Teen vaikka jotain herkkuruokaa ja sitten kun se onnistuu, niin tulee sellainen olo, että nyt kyllä onnistuu. Mutta siinä vaiheessakin voi tulla vastaan se, että eihän susta mitään kokkia tulisi, koska sulle ei ole koulutusta. Eikä hygieniapassia. Eikä ajokorttia. Eikä anniskelupassia. Eikä nyt kouluunkaan kannata lähteä, koska ei enää sama-asteeseen tutkintoon myönnetä tukeakaan. No, mutta kyllä se motivaatio sieltä löytyy, kun oikein kaivelee ja tsemppiä kaikille työnhakuun ja nähdään taas TE-toimistossa.